No niin, tulin tästä juuri suihkusta ja ajattelin tehdä itselleni vähän iltapalaa tässä näin, että tuolta noin ruisleipää ja jogurttia ja tällaista Euroshopperin margariinia. Tuossa makaronilaatikko, jonka mä sitten huomenna töissä syön. Tässä tätä ruisleipää nyt availen. Näin. Voin laittaa sen sitten. Katsotaan, tuleeko tästä hyvä kuvaa. Näkyykö siitä kaikki? Kyllä siitä suhta hyvin näkyy. Tästä näin nyt. Voidellaan nämä leivät. Tämä on sitten hyvä ja erittäin ravitsevaa kyllä. Näin. Euroshopperin margariinia mukavasti pintaan. On se kyllä jännä, ettei nykyään työssä käyvällä miehellä ole varaa ostaa edes ruokaa. Muuta kuin vähän tämmöistä kuivaa känttyä ja halpismargariinia. Tämänkin jogurtin, mikä tässä on tämä näin, niin sain kaveriltani tässä aiemmin. Nyt voi laittaa tämän margariinin takaisin tänne jääkaappiin. Ja siinä se sitten on herkullista ja ravitsevaa. Oikein herkkujen herkku tämä iltapala. Lisäksi voimme laittaa tästä hieman vettä. Kokeillaan onko se kylmää. Tämmöinen tuopillinen, kun sitä juo tässä illalla, niin hyvin sitten nukuttaa. Tulee vähän ravitsevaa noita aineita tuolta kunnallisesta verkosta ja ruostekas on muuta sieltä silleen niin, että nyt siinä tulee sitten iltapala syötyä vähän ajan kuluttua ja kohta on vatsa täynnä. Mukavasti. Otetaan vielä tämä tähän kuvaan, niin on kaikki siinä samassa. Näin joo.